paikkaisi, mihin nyt ollaan lähdössä. Nyt mennään firman kanssa Puolaan. No niin, täällä on reissumies matkalla kohti Ullanliinan toimistoa. Lähdetään tänään koko Suomen Boom-toimiston kanssa about 130 raudanlujaa välittäjää. Niin ottamaan Gdanski haltuun. Gdanski Sobot akselille, mennään sinne riehumaan. No ei me mitään riehuta. Ehkä Pipsan kanssa vedetään joku karaokebiisi tai pari, mutta ei sen kummempaa. Joo. Mut hei, nasta lähtee. Itse ollut kuukauden uudessa firmassa ja välittäjän työ on niin kiireistä, että eipä sinne paljon ehdi kuin morot sanomaan ohi mennä. Mut nyt lähdetään sitten ottaa ihan pleasure-meiningillä. Rennosti ja samalla toivottavasti päästään tutustumaan. Täällä ollaan Gdanskissa. Tässä on meidän huone. Stepu ottaa tullut ulkona varmaan mun porukan kanssa jo. Ollaan lähdössä. Sovottiin tonne noin 20 minsan päähän rannalle beach partyihin. No niin, tässä on meidän ryhmärämä. Kattokaa nyt. Mä en olisi ikinä uskonut, että Puolasta löytyy näin jäätävän hienoja mestoja. Ihan järkyttävän kokoinen hiekkarampi. Eilen nastapäivän takana. Pidettiin hauskaa. Tutustuin paljon uusiin huikeisiin tyyppeihin, työkavereihin, kollegoihin. Ei voi kuin hattua nostaa niin jäätävän kovia myyjiä ja kovassa seurassa. Että motivaatio, käppyrät hakkaa punaisella. Tultiin tämmöisiin beach partyihin. Täällä alkaa DJ just soittaa ja täällä on tuttuja täällä. Ja me tultiin siis ihan tänne ottaa rennosti rannalle. Ensin juodaan ja sitten jos on nälkä, niin syödään. Täällä on meidän jengiä ja naururemakkaa kuuluu. Hei, heittäkää vähän viilkotusta siellä. Tää on huikea tyyppi. Hei, nopeet morot tänne näin. Nopeet morot. No niin. Kuka? Morjehtamassa. Ciao. Tämmösiä täällä. Huhhuh. Meillä oli elävä järjettömät bileet. Morjes! Toista sataa buulaista tanssia lauluiden Sobotin suurella hiekkarannalla pidetyissä beach pareissa ja perhanaat vedettiin kovaa. Aivan näpistä lähti bileet. Se oli niin järjettömän hauskaa. Okei, meillä oli hauskaa jo entuudestaan, mutta totta kai siellä joku keksi kaivaa tämän mun vanhan hankstaustan esiin. Kohta koko jengi huutikin yhteen ääneen Villelle, että paita pois. No mitä muuta vaihtoehtoa mulla oli, kun vetää polvileulla paita pois ja vetää läpdanssi meidän yhdelle daamille, välittäjälle. Ei mitään muuta vaihtoehtoa. Mulla oli vaan mahdollisuus voittaa, eli hurmata yleisön, valloittaa huippumyyjän tavoin jengi. Tai sitten olla nysvää ja vähän jäykkis ja kieltäytyä. Mä en kieltäydy. Mä menin semmosen lava show, one man show siihen, että oksat pois. Ja voin kertoa, että jos meininki oli hurjaa jo ennen sitä, niin sen jälkeen se vasta näpistä lähtikin. Pelkkää hyvää fiilistä, hyvää energiaa. Hyvä mieli koko meidän duunireissusta. Ehkä hieman tämmöstä viihteellisen painotteisesta duunireissusta. Kaikin puolin aivan järjettömän hyvä fiilis tästä ekasta kuukaudesta. Mut on otettu niin innolla vastaan, avoimin mielin, tiedätkö, hyvällä energialla, että mä oon siis todella kiitollinen siitä. Työyhteisössä päästetään välillä irti. Päästetään peto irti sopivasti ja pidetään hauskaa, unohdetaan duunijutut ja annetaan vaan palaa. Eilen me tehtiin niin koko jengillä ja voin kertoa, että tää Boo Family, se todella oli kuin yhtä suurta perhettä. Ai vitsi, hurja muistoja.
Meikäläinen saa vissiin haastajan. Jumalauta, kohta vedetään semmoista babbleja, että oksut pois. Juteltiin tänään eilen sitä mun kämpiksen todella kovan myyjän Stefanin kanssa ja se sanoi mulle hyvin näin, että Ville, että sä oot just vaihtanut firmaa ja hän tietää, että toi on aina niin kuin haastava paikka. Pitää saada homma käyntiin, oppii uutta ja lähtee ikään kuin nollista taas nousemaan ja keräämään toimeksiantoja. Niin muisteli sitä sun eilistä energiaa. Jos sä saat sellaisen energian mukaan, kun sä meet näytölle, niin sä otat kaikki sisään. Hän oli sitä mieltä. Ja mä rupesin miettimään, että se on kyllä ihan totta. Se on kyllä aivan totta. Myynti on fiilistä, energiaa ja semmoista niin kuin joka solulla hetkessä elämistä. Siinä on yksi tosi tärkeä juttu, minkä taas sain mukaan täältä kotiin viemiseksi ja erityisesti toisten kotiin viemiseksi, kun me menen hakemaan toimeksiantoja sisään. Toinen juttu on se, että pitää ottaa rennosti. Mäkin on tämmönen suorittaja, niin eilen mä annoin palaa, otin drinksua. Sanoin aina joo, kun joku ehdotti, enkä kieltäytynyt. Ehkä jossain kohtaa olisi voinut kieltäytyä. Nyt mä syön keksiä. Viikolla syön keksiä, Villera, hurjimus, maksimus. Mut ei haittaa. Tää on ihan jees. Oikeastaan tää on ihan todella jees. Nyt mulla on takataskussa LKV. Mä valmistun just kiinteistön mun ammattitutkinnosta. Mulla on uusi aivan järjettömän kova firma. Ja aivan huikeita tyyppejä, tiedätkö? Ne haluaa mulle pelkästään vain ainoastaan hyvää. Kun mä pääsen täältä duunireissulta kotiin, niin morjes, mä myyn kaiken. Nonni. Nyt on 4 päivän bon voyage-reissu takana täällä Gdanskissa. On ollut ihan sairaan hauska reissu. Takana näkyy tuot meidän jengiä tuossa. Tässä on oikeastaan niinku puolet porukasta. Mennään kahdella koneella ja luojan kiitos, me päästään tällä amppari aikaisemmalla koneella kotiin. Me ollaan sitten 6 aikaa jo Helsingissä. Kyllä tässä kotia kaivataan. Mut hei katsotaan, jos mä saan rekrytoitua jengi. Hei jengi! Oisitteko te voinu kaikki nostaa kädet ylös sanoa bon voyage 3:lla? Bon voyage! Ihan loistava. Tämmöisessä jengissä mä saan tehdä duunia.